Jokela on Tuusulan taajamista ainoa, jossa on oma rautatieasema. Rautatiellä onkin aina ollut iso merkitys Jokelalle. Aikoinaan Jokela kasvoi teollisuuslaitosten ympärille. Tämän päivän Jokela on viihtyisä asuinpaikka, sillä Jokelasta löytyy hyvät peruspalvelut ja luonnonläheisyyttä. Tiilitehtaiden savenotosta syntyneet lammet antavat Jokelalle oman persoonallisen ilmeen. Myös laulujoutsen pariskunta on valinnut luonnonläheisen taajaman asuinpaikakseen jo 5 vuotena. Notkopuistossa viihtyvät kaikki. Skeittiparkki tarjoaa hyvän harrastuspaikan skeittaajille ja skuuttaajille. Rauhallisemman menon ystävät voivat pelata frisbeegolfia tai vain kuljeskella puistossa.